Hello ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä olen tällä hetkellä menossa näkemään Leaa ja Penaa. Nimittäin osa ehteistä muistaakin Leaan ja Penaan. Me oltiin samaan aikaan Seniorit somessa TV-sarjassa, missä mä opetin heitä käyttämään somea. Ja ton sarjan kuvauksen jälkeen me ollaan oikeastaan hirveästi nähty. Me ollaan kyllä oltu yhteyksissä, viestitelty ja näin. Niin mä kutsuin heidät meille syömään. Ja nyt mä olen menossa kauppaan, K-supermarkettiin, koska me mennään sinne ostamaan ruoka-aineksia. Ja tää video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä K-supermarketin kanssa. Oi, hello! Moi! Ihana! Mitä teille kuuluu? No, meillehän kuuluu vaan hyvää. Kiirettä, kiirettä, kiirettä. Niin kuin kuulin, teillä on ollut kukkodiskoa ja vaikka kyllä, mitä. Kyllä, mitä. Joo. Kiireisiä eläkeläisiä. Joo, kyllä, erittäin. Se on kummaa, mitä vanhemmaksi tulee vaan, niin se kiireempi tulee. Apua. Mä oon nyt paljastanut teille vielä, että mitä me koko ajan antaa. No kello nyt. Me ollaan jännitetty. Mitä sä oot keksinyt? Eli, ootteko te ikinä kokanneet tai syönyt susia? Mä en oo syönyt. Mä siin turkiseläimiin susia en oo. Kato, Penaa ei edes tiedä. Mä tiedän kyllä susia. Mutta en mä oo syönyt. Joo, no tänään pääsitte kokkaamaan ja syömään. Mutta te saitte olla tämän jälkiruuan. Joo. Mitä me syödään? Me syödään köyhiä ritareita. Okei. Mä muistan lapsuudesta. Vanhat pullat tehtiin köyhiksi ritareiksi. Mä oon luvannut sitten leikata ne pullasiivut. Mulla metrimitta mukana tulee säännöllisesti. Siis kun mä sanoin, että sä voit leikata niitä, mutta ne täytyy olla kaikki tasapainossa. Joo. Mulla on metrimitta mukana. Joo, joka siivu tulee olemaan. Tämä on hyvä. Mutta lähdetäänkö ostoksille? Lähdetään. Ei tällainen kärry, kato, otetaan tämä. Kato, mä tyynnän aina Leaa tässä. Tässä niin se on helppo ottaa korkeimmalta. Mä ajattelin, että se istuu sielläkin sisällä. Niin. Mä halusin nähdä teidät kaupassa kahdesta. Siis meillähän on Valtterin kanssa ollut jo tässä vuoden autokoulu vähän vaiheessa. Jaha. Mutta ainakin hyvä huomata silleen, että ei tässä mikään kiire ole, kun Penalla, sullakin on vielä ajokortti 92-vuotiaana, niin joo, tässä on vielä aikaa ajaa ajokortti. Nyt olemme saapuneet tänne Naakan kyökkiin kokkaamaan ja aloitetaan tästä meidän pääruuasta, eli susista. Valitettavasti aivan uutta. Kyllä. Siis mullekin, kun mä en ole aiemmin siis tehnyt koskaan susia. Sitä ei ole olla niin, että minä olen ainoa, joka hallitsee tämä homma. Niin, musta tuntuu, että sä hallitset enemmän noin kommentoinnit tuolla. Niin. Eli nyt me huuhdellaan nää. Sinne vaan. Joo. Kyllä kattilatkin on muuttunut. Ennen ne oli emallisia. Eli nyt tänne pistettiin kylmää vettä ja nyt tän pitää muhia 20 minuuttia. Tän pilkotaan vihannekset. No niin, onnistuhan se. No, menköön. Ei se nyt oikein täydellistä ole, mutta taas olisi tarvittu mittaa, että olisi tullut yhtä pitkiä. Ole hiljaa nyt. Onko tässä muuten sairaala lähellä sitten, kun tuota käteen, kun mä joudun viemään sen sinne? Se on kauhe! Tämähän me käytiin justiinsa tuolta Herttoniemen rannasta onkimassa. Joo, sieltä onkimassa. Kyllä. Ja savustettu siinä. Joo, savustettiin siinä rannassa sitten, että tällaista lähiruokaa. Mä voin kyllä ottaa sen, että mä hoitan sen savustuksen siinä. Joo, kyllä. Aiku se näyttää herkulliselta. Älä, Laki varmaan haistelee tuolta jo. Joo, se varmaan. Se rakastaa. No laitanko niin. Lakille vähän? Joo, mä ajattelin mitä toi? Noin. Ei, nyt anna nyt lapselle vähän enemmän. No laitetaan vähän enemmän. Pientä ton maistia. Vertaisia. Noin. Saattaa. Viimeinen vaihe näiden täytteiden suhteen, eli laitetaan tää tuore juusta.
sinne maustamaton. Ja susissahan sä voit laittaa tänne niinku väliin ihan mitä sä tahdot. Ei ole oikein määriä täytteitä. Hyvä. Olis tää lusikka parempi? No ehkä. Musta pippuri on ainut hyvä. Mä siinä nyt sopivasti. Eli kaadetaan vesi pois ja taas tähän. Eikö sitä keitetä ollenkaan? Eikö seuraavaksi keitetään. Aha. Eli me tehdään näin. Tehdään näin. Ja sitten me tehdään näin. Sitten laitetaan 8 desiä vettä. Ja sitten laitetaan tää levylle. Nyt me odotetaan, että se alkaa kiehumaan. Ja sen jälkeen me peitetään se kannella ja annetaan muhia 10 minuuttia. Tää neuvoja-osa, niin se on tässä hommassa kaikkein raskaata. Kun on semmoset kaverit, jotka ei hallitse yhtään mitään, niin kaikkeen täytyy ottaa osaa. No, ehkä tästä saadaan jotakin vielä. Se on vaan kaikkein pahinta, kun tää pitäisi vielä syödäkin kaiken sitten. Okei, nyt tää kiehuu, eli nyt laitetaan kansi päälle ja annetaan tän muhia täällä about 10 minuuttia sille, että toi vesi on haihtunut täältä. Tärkeää on se, että tätä kantaa ei saa nostaa, eikä tätä saa käydä sekoittamassa välissä. Millaista ruokaa te yleensä syötte kotona? No kotona mä teen yleensä jotakin pastajuttuja. Joo. Kun mä oon 40 vuotta syönyt italialaisittain. Miksi sä oot tottunut syömään italialaisittain? No kun mä olin 40 vuotta naimisissa sen italian ai kanssa, niin se tuli sieltä, kun me ollaan syöty koko ajan. Joo. Mun ruokailuhan on niin helppoa, kun mä asun palvelutalossa. Minähän en saa siellä tehdä ruokaa. Saa tehdä. Täytyyhän aamupalaa tehdä ja illalla iltapalaa, mutta joo. Kerran päivässä on ihana ruoka ja tosissaan on hyvää ruokaa, mikä on huono puoli, että tuppaa välillä vähän lihoamaan, tulee syötyä liikaa. Meilläkin on kyllä aika silleen, että kun me kokataan, niin me kokataan yleensä just pizzaa, spagettiin, tällaista. Sitten laitetaan suolaa. Ei tosiaan nyt tehdä sen seoksen tonne. Nyt meidän riisi on valmis. Mua vähän pelottaa, onko tää hyvä, koska tästä pitäisi tulla tarpeeksi sellaista tahmasta. Eli kaadettiin toi etikka seos tuonne kattilaan ja nyt me laitettiin sen tää riisi tähän alustoille jäähtymään. Joo, kiitos. Mä en syy kultani olisi tarvinnut olla kyllä tähän muuhun. Kyllä se on aika kulta tullut sitka meille, eikä oo muita. Mutta otetaan nyt, kun teille ei muita. Niillä ei oo muita. Jos sä tykkäät tästä, niin mä teen sulle joskus sitten. Hyvä, joo. Mutta ensin mun täytyy senkin hengissä selvii kotiin tästä. No joo, kyllä sä varmasti. Tässä on niin paljon myrkkyjä laitettu kyllä, että... Älä nyt. Näinkö mun vatsa kestää? Kyllä. Eiköhän se kestä. Aha. Joo, ei mitään. Hyvän näköistä tämä on kyllä. Kyllä on ollut helppoa tehdä, kun mä hallitsen tämän homman. Höpö! Aloitetaan susirullien valmistaminen. No niin. Ensin otetaan tästä riisiä. Joo. Ja se laitetaan tälleen 2/3 tästä alustasta. Lea, sä olet mitä? Mestari. Sä olet mestari. Okei. Hienoa. Maisteleksä Penna sitä riisiä? Joo, se maistui jo sitä riisiä. Valtavattomasti me huomaamme, kun suu käy tuossa vieressä. Joo. Saa sitä mitenkään rullattua. Siis mua pelottaa, että mulla käy tässä lai... Mitä se nyt meni syömään? Mä haluttaa, mutta käy. Meillä kohta täytteitä enää ollenkaan. Joo. Joo. Se näkyy olevan niin, että jokainen laittaa aina niinku paksuuden mukaan vähän se. Niin. Aha. Ai mä ees tajunnut. Etkö tajunnut? En. Nyt kato paksuuden mukaan. Kato, kun mä oon niin paksu, niin... Aivan. Noin. Ja nyt... Okei, ja nyt me kääritään... Täältä. Joo. Miten tää tapahtuu? Eli älä laita sitä puutikkua sinne väliin. Sulla menee nyt se... Tai sitä... Ai niin näin. Alusta. Eli näin. Jos se ei tartu kunnolla... Tää reuna. No kyllä mulla on tää. Voiko laittaa vähän vettä tänne näin? No joo. Siis mä olen yllättynyt. Mistä kaikilla... sä oot yllättynyt? Että meillä on niinku kaikilla, tää näyttää tältä. Joo. Siis että se näyttää joo. Niinku... Joo. Että se näyttää tällaiselta rullalta. Kato toi työtää vielä sormilla näin. Ei, no mä teen tota hieno säätöä tähän vielä. Nyt kun sä meet kertoo sun tyttärilles, että sä oot tehnyt ekan kerran susseja. Joo, mutta mä kerroinkin niille niin, että mä oon tehnyt sussuja.
Joo, se menee paljon paremmin läpi. Sen ne uskoo. Ne uskoo. Tätä ne ei usko. No niin. Sussuja. Joo, kyllä. Joo, näin se oli. No. Nyt seuraavaksi me laitetaan nämä elmukelmuun ja sitten jääkaappiin hetkeksi mehustumaan. Ja sit pilkotaan ja syödään. No niin, nyt on pöytä katettu ja meillä on täällä jääteetäkin. Mä mietin pitkään, että mikä sopii susinkaan, mutta mä nyt päädyin tähän jääteehen. Yleensä mä juon kokista, mutta mä mietin, että ette välttämättä juo kokista. En tiedä. Juotteko? Kyllä silloin tällöin. Silloin tällöin. Mutta ei vakkaristi. Joo. No niin, Pena kertoo tuossa. Pena just äsken kertoo, että Lea syö joku 3 jäätelöpuikkoa päivässä. Niin, joo, ei kun illalla. Se illalla. Se ottaa sänkyyn mukaan, kun mennään nukkumaan. Nyt se puhuu ihan pöpöä toi. Joo, just se, että täytyy aina varata. Viikossa menee 15 jäätelöä. Eli nyt avataan nämä puikot. Elikkä miten? Tästä näin. Sitten. Sitten on ne käteen vähän sen, kun pitäisi kynää. Näin. Näin. Kato. Lea, sä no mutta ei nyt se tota... Tässähän se on. Ja sit kastellaan tänne. Ja sit syödään. Tää on hyvää. Lisää. Mitä Pena sanoo? Hyvää. Ja ei tää loppujen lopuksi niin kovin vaikeeta tehdä ole kyllä. Tää on oikeastaan niin aika helppoa tehdä. Mut miltä nyt tuntuu ensimmäistä kertaa syödä susia? Ihanaa. Hyvä, hyvä. Tää oli ihan kiva kokemus. Mä voin antaa teille noi matot mukaan, niin sit ihan totta pystytte käärimään sitten no, kotona. Ihana, kiitos. Kaikilla on lautanen tyhjä, se tarkoittaa sitä, että oli liian pieni annos. Niin. Joo. Aina täytyisi vähän jäädä siihen, niin sitten on vatsa täys. Ehkä pitää jättää tilaa jälkiruualle. Joo, nimenomaan. Kyllä. Se on selvä. Mut nyt voitaisiin siirtyä sitten jälkkäriin. Kyllä. Ja... No nyt se laskee jo siitä. Jälä nyt. 3 senttiä tulee 10 palaa. Siis, onks sulla Pena oikeesti tää mittanauha? Mä luulin, että oli vitsi. Ei, kun sillä oli. Nyt katetolta, joo. 30 senttiä, joo. No 10 palaa. No joo. 8 palaa 8 palaa. Tarvitaan. No sit mä leikkaan vähän paksummat kantana. Joo. Hyvä. Homma on tehty. No, nyt mä... Älä nyt tuu sottamaan kesken kaiken. 2, 4. Joo. Eli ensiksi kananmunia. Monta? Pari riittää. No niin, ja sitten maitoa. Onks tähän jotain salaisuutta tähän? No ei tässä nyt mitään salaisuutta. Mä laitan vähän tänne. Sokeria, ihan vähän vaan näin, ja pikkusen kardemummaa. Ja tähän ei oliiviöljy niin kuin... Ei missään tapauksessa. Hyvää luoja, tää pitää voilla paistaa. Ihan koko mun äiti teki noita, niin ei öljyjä ollut ollenkaan. Niin. Voi margariini on. Joo. Kuinka vanha ruoka tää on? No mä en tiedä kuinka vanha se on, mutta mä muistan ihan pienenä, joskus 5-vuotisena ja semmosena, niin mun äiti teki usein. Eli aika vanha. No, aika vanha, aika vanha tosiaan. No ei oikeastaan. Joo joo. Joo, no, minä muistan 15 vuotta, vielä mennään vanhemmaksi. Joo. Vanha, mutta hyvin säilynyt. Kyllä, kyllä, just, kiitos. Ja. Mutta nyt. Siis tää kastellaan tänne. Ihan tolleen upotetaan. Ihan näin ronskisti. Ja sit se pannaan tänne. Nää on nyt näitä vanhan ajan köyhiä ritareita. Kyllä. Ja nyt niihin rikastuttaukseen laitetaan mansikkahilloa ja kermaa. Ja kermaa paljon, hei. Kyllä, sitä onneksi riittää. No niin. Ja kaloreita riittää nyt ja tässä. No hei, mutta niitä ei mietitä. Ei tänään mietitä. Kesä on jo alkanut, joten nyt on, nyt on liian myöhäistä aloittaa nää mitään kesädiettejä. Aivan, se olisi pitänyt aloittaa jo tammikuussa. Kyllä, nyt voi aloittaa niin kuin... Lihotus. Kyllä. Kesägrillaus. Joo, voi valmiiksi alkaa venyttää pikkuhiljaa mahaa silleen joulumateriaalta varten tässä, niin kuin, tässä vaiheessa vuotta. Nyt voimme kippistää. Joo. Kivalle kokkauspäivälle. No niin. Aivan ihana päivä oli. Kiitos kun tulitte. Joo, ei.
Kiitos, että kutsuit. Niin. Mä olin pikkupoika ja kotona tehtiin näitä. Näissähän on siis käytetty vanhaa pullaa, mikä on jo kovettunutkin. Maidossa se oli, mitä siellä pidettiin. Mutta tätä kermavaahtoa ei koskaan ollut. Jaa. Hilloa oli, jos oli, mutta enimmäkseen ei sitäkään. Että nämä on kaikki niin kuin tämän koristeita tähän päälle ennen niinkään enää. No se rikastuttaa tätä. Se on ihan sairaan hyviä. Mm-hmm. Nähdään. Nähdään taas, joo. Hei. Joo. No hei. Hei, oikein kiva. Ja ihanaa kesää teille. Kiitos samoin. Joo. Joo. No niin. Joo. Ajetaan varovasti. Ajetaan varovasti. Hei hei. Moi hei. Moi. Siis Lea ja Pena, ne on niin kuin niin energisiä ihmisiä ja elämäniloisia, että jotenkin itsellekin, vaikka välillä täytyy myöntää, että olen vähän ehkä kyyninen ihminen, niin siitä aina tulee niin energinen olo, kun näkee Lea ja Penaa. Ja tuli samalla myös laajennettua ruokareviiriä, ja jos sä haluat laajentaa sun ruokareviiriä, niin käy tutustumassa uusiin ruokareviirisivuihin. Pistän linkin tuohon alle. Ja kannattaa myös tutustua siellä uuteen ruokareviirin laajentajat reality-sarjaan, koska siinä on siis erilaisia ihmisiä, jotka kokeilee erilaisia ruokia, kuten me tänään kokeiltiin Lea ja Penan kanssa jotain uutta. Ja mun Instagramista löytyy nyt arvonta, missä voi voittaa 50 euron lahjakortin Keskolle. Joten kannattaa käydä osallistumassa. Toivottavasti tykkäsitte tästä kokkausvideosta, koska olette tosi paljon toivonut multa naakanne kyökkivideoita, niin nyt saitte vähän tällaisen niin kuin kokkailuvideon ja mulla oli ihan huikeet vieraat täällä. Joten nähdään ensi videossa. Se on moi moi! Mä jään tänne siivoilemaan.